No niin, ihan alkuun pahoitteluni siitä, että en ole näitä videoita tehnyt, vaikka kovasti silloin yritin lähteä tekemään ja lupailin näitä videoita tiuhaan tahtiin, mutta eihän se nyt sit homma ihan sillä lailla mennytkään ja olen tässä itsekin pohtinut, että minkä takia näitä ei ole tullut tehtyä ja rupesin käyttämään itsekin miettimään näitä asioita tämän kognitiivisen kolmion kautta, josta tänään haluan teille puhua ja kertoa, että tämä on tehokas työkalu ja kas kummaa, kyllähän sieltä paljastui sitten, että nämä videot on jäänyt pitkälti tekemättä sen takia, että mennään hyvin sinne mun omalle epämukavuusalueelle ja se aiheuttaa mulle semmoisia ajatuksia ja tunteita ja se vaikuttaa sitten tietysti toimintaan ja hassua on, että keksin sitten paljon mieluummin muuta tekemistä, ihan vaikka kämpän siivoamista, vaikka en mikään siivoushullu olekaan sen sijaan, että tekisin näitä videoita, mutta ei se mitään. Nyt ollaan tässä vaiheessa, että videota lähdetään tekemään ja tosissaan tämä kognitiivinen kolmio olisi tällä kertaa aiheena ja sen hyödyntäminen ohjaamisessa ja ehkä niin kuin itsensä ohjaamisessa myös, ei pelkästään toisten ohjaamisessa. No ennen kuin me voidaan lähteä siihen kognitiiviseen kolmioon, niin meidän pitää vähän tiedostaa, mitä se kognitio on. Ja sillähän tarkoitetaan älyllisiä ja psykologisia toimintoja, joiden avulla ihminen käsittelee tietoa ja ympäristöään. Se kognitiivinen toiminta sisältää monimutkaista informaation käsittelyä ja liittyy kykyyn hahmottaa ja suorittaa monimutkaisia tehtäviä. Ja ihmisen aivot käsittelevät jatkuvasti tietoa, kuten näköjään sitä tietoa, että tuo teksti on tuolla vähän eri kokoinen. Ja vaikka tämä kognitio onkin, tämä on iso ja laaja alue ja ihmiselle tehdään erinäköisiä testejä elämän myötä ja näitä kognitiivisia taitoja ja kykyjä pohditaan monelta eri kantilta, niin se mihin me tänään keskitytään on sitten tämä kognitiivinen kolmio, joka on vähän semmoinen ihmisen tietoinen toiminta niin kuin pähkinänkuoressa, jos nyt tälleen sallitaan tämmöinen yleistys. Kolmion yhdessä kulmassa on ajatukset, toisessa tunteet ja kolmantena toiminta. Toimintamalli voi toimia kumpaan suuntaan tahansa, eli tunne voi aiheuttaa ajatuksen, ajatus voi aiheuttaa tunteen ja näin päin pois. Eli tämä ei ole niin kuin yksisuuntainen tie. Ja ihminenhän ei tee itsekseen mitään, ellei mieli häntä käske. Jos otetaan nyt semmoinen helppo esimerkki, niin otetaan vaikka ne pikkulapset, jotka alkaa kiukkuamaan jossain vaiheessa, niin se mielihän häntä käskee toimimaan jollain tavalla, mutta se lapsi ei osaa ehkä erottaa sitä syytä, että minkä takia hän rupeaa toimimaan. Anteeksi. Eli monestihan siellä sitten taustalla on se nälkä tai on se väsymys tai joku tämmöinen, joka sitten vaikuttaa siihen ajatteluun ja toimintaan ja tunteisiin. Ja se toimintamallihan on hyvin erilainen, eli nyt jos se sun ajatus on positiivinen, se herättää positiivisen tunnereaktion ja aktivoi sua toimimaan halutulla tavalla. Verrattuna sitten taas se vastakohta, eli mikäli se ajatus on negatiivinen, niin se aiheuttaa epämiellyttävän tunnereaktion, joka taas saa alitajunnan toimimaan itseämme vastaan. Ja sillä mielialalla on tosi suuri merkitys siihen, ovatko ne ajatukset positiivisia vai negatiivisia. Tästä ihan nyt niin kuin kolmio on piirrettynä tähän näin, ja mä oon käyttänyt tässä nyt tämmöistä yksinkertaista ajatuskuvioa. Eli meille tulee ensin sellainen ajatus, että ohjaaja keskittyy vain muihin harjoittelijoihin. Ja nyt kun me mennään siitä eteenpäin, tuonne tunnepuolelle, lähdetään kiertämään tässä esimerkissä nyt sinne päin, niin jos sieltä tulee se negatiivinen niin kuin ajatus, sulla on huono fiilis ja sä otat sen negatiivisen kautta, niin sulle tulee sellainen tunne, että hei, että mä en ole tarpeeksi hyvä. Toi ohjaaja ei opeta mua tai se ei neuvo mua tai jotain sen takia, että se kokee, että mä en ole niin hyvä, mä en ole hänen opetuksensa arvoinen tai se lähtee hyvin nopeasti tuommoiselle laukalle. Positiivisella puolella taas sitten sulla saattaa tullakin semmoinen ajatus, että, niin kuin, että no hei, että toi ohjaaja luottaa mun osaamiseen, että tosi kiva fiilis, että se antaa mulle mahdollisuuden tehdä ja testata niin kuin tätä mun omaa tekemistä. Tosi hienoa. No tämä vaikuttaa sitten sinne toimintaan, niin siellä negatiivisella puolella tekemisestä saattaa tulla välinpitämätöntä, se lähtee se homma
niin kuin laukalle, ei se niin kuin pikkulasten kohdalla ruvetaan häröilemään, tehdään ihan jotain muuta, mikä siihen niin kuin itse treenaamiseen sillä hetkellä kuuluu. Tai sitten positiivisella puolella se tekeminen muuttuu tarkoituksenhakuisemmaksi, että hei, että jos mä oon treenannut tähän mennessä näin hyvin, niin nyt kun mä treenaan vielä enemmän ja keskityn vielä enemmän, niin sitten se ohjaaja luottaa muhun vielä enemmän. Eli se vaikuttaa tosi paljon, se oma mieliala, että mihin suuntaan tämä homma lähtee pyörimään. No hommahan ei jää tosissaan tähän yhteen rundiin, vaan siitähän se sitten jatkaa. Negatiivisella puolella sitten se ajatus tulee hyvin helposti niin kuin, no, mä viittin mennä varmaan seuraaviin treeneihin ollenkaan, kun ei mua kerta neuvota ja ohjata, ja sitten sieltä tulee se tunne, että no tää ei oikeastaan kyllä olisi kiva laji, että mä en tykkää tästä hommasta ollenkaan, ja sitten se toiminta rupeaa olemaan sillä lailla, sä keksitkin syitä, minkä takia sä et mene sinne harjoituksiin, ja siitä se lähtee hyvin nopeasti semmoiselle ikävälle kehälle, mitä on tosi vaikea katkaista. Positiivisella puolella sitten taas se vahvistaa sitä, että hei, tämä treenaaminen on kivaa ja nämä kaverit on täällä kivoja ja tämä laji on kivaa ja näin päin pois. Eli siitä tulee semmoinen oravan pyörä, mikä jossain vaiheessa pitää pystyä pysäyttämään. Ja tästä tullaankin just siihen, että kuinka me voidaan hyödyntää tätä harjoittelijana. Taas tuli valtavasti infoa ja tietoa aivoihin ja ei osata edes kirjoittaa. Mutta joo, oman toiminnan tarkkailu on vaikea asia, varsinkin lapsilla, mutta on se vaikeaa aikuisillakin. Eli siihen oppii harjoittelemalla, ja paras tapa harjoitella sitä on tehdä jonkun toisen ihmisen kanssa, jolta saa niin sanotusti peiliä. Pikkulapset harjoittelee näitä tunnetaitoja vanhempien kanssa, toivottavasti opettajien kanssa ja näin, mutta nyt tässä tapauksessa mietitään tätä, niin kuin, että kuinka se tapahtuisi tietoisesti. Eli sä voit ottaa vaikka jonkun ihmisen, on se nyt sitten vanhempi tai sun kumppani tai mikä vaan, ja sä voit sen kanssa vähän keskustella ja pohtia näitä asioita, että hei, et tänään jotenkin niin kuin oli semmoinen huono fiilis, ei ollut oikein kauhean kiva, että näkyykö tämä jollain tavalla mun toiminnassa tai näkyykö tämä jotenkin niin kuin sun suuntaan, ja sitten sieltä pystytään kenties antaa sitä peiliä. Ja tämä kognitiivinen kolmio, tämähän ei toimi pelkästään niin kuin harjoitteluun, vaan tämä toimii ihan kaikkeen. On se sitten parisuhde, on se sitten työasiat, on se mikä vaan, niin ihminen toimii näiden 3 asian perusteella hyvinkin pitkälti. Eli tällä, niin kun sä opit tätä käsittelemään, niin sä opit purkamaan niitä asioita ja löytämään niitä sun juttuja ja asioita, minkä takia sä toimit. Hirveän monta kertaa negatiivisella puolella sieltä löytyykin joku traumatausta tai joku tämmöinen, mutta sä et vaan sitä välttämättä tunnista. Mutta tämä on työkalu, jonka avulla sulla on mahdollisuus kenties jopa sellaiset asiat sieltä tunnistaa. No, jotta sä pystyt tosissaan niitä tunnistamaan, niin sun pitää pysähtyä aikaa ajoin miettimään sitä omaa toimintaa. Helpoin hommahan se on tietysti aina siinä kohtaa, kun sä huomaat sen muutoksen, että okei, nyt on elämässä vähän kaaosta, tai onpas nyt on ollut jotenkin tosi seesteinen hetki ja kausi ja tälleen, että mitäköhän kaikkea tässä on niin kuin ollut. Tuossa on sitten, mä laitoin just sitä esimerkkiä, että jos sä huomaatkin, että se harjoittelu sujuu normaalia huonommin, niin sen sijaan, että sä rupeat pohtimaan sitä omaa toimintaasi, jos sä keskityt vain niin kuin siihen toimintaosioon, niin se yleensä, se vaan menee sinne negatiiviseen lopputulemaan, että sä alat miettimään, niin kuin, no, mä en osaa sen takia, kun mä oon huono, mä en vaan pärjää. Sitten jos sä rupeat kyseenalaistamaan niitä omia ajatuksia tai tunteita sieltä, niin sieltä saattaa löytyykin sitten se syy, joka vaikuttaa siihen toimintaan. No niin, no hei, että mä oon nyt tullut suoraan treeneistä, mä en ole kerennyt käydä syömässä yhtään mitään, sitten mä tuun vetää 2 tunnin treenit ja tuolla on joku työjuttu vielä painaa mieltä sun muuta, niin no se ehkä saattaakin vaikuttaa sinne asiaan. Eli näitä kun lähtee miettimään, niin kyllä sieltä yleensä löytyy joku syy siihen, minkä takia sun toiminta on jonkin tietynlaista, tai minkä takia sun ajatusmaailma on tosi synkkä, tai minkä takia sulla on tosi huono fiilis tai hyvä fiilis. Ja kun sä löydät sen oikean syyn, on se mikä vaan, niin sit on tosi paljon helpompi lähteä korjaamaan tai sit vastaavasti vahvistamaan, kun sä tiedät, että mistä nyt on kyse.
No, sitten kun mietitään sitä, että kuinka tätä työkalua kognitiivista kolmia voi hyödyntää ohjaajana tai huoltajana, niin mun vinkki on, että kun sä huomaat siinä harjoittelijassa tai omassa lapsessa jotain normaalista poikkeavaa, niin pohdi ensin sitä omaa toimintaa. Sitten voisiko siellä olla jotain, joka vaikuttaa siihen harjoittelijan toimintaan tai lapsen toimintaan. Ohjaajan roolissa voit miettiä vähän, niin kuin, että oot sä vetänyt treenit eri tavalla, onko se ollut liian nopea tempo tai onko sulla asenne ollut, onko sulla itsellä joku kiireen tuntu, joka on näkynyt toiminnasta tai jotain. Se syy, minkä takia mä sanon, että mieti ensin sitä omaa toimintaa, on se, että jos sieltä tuleekin semmoinen palaute sulle, että no hei, että nämä oli tosi huonot treenit, en tykännyt yhtään tuosta sun vetotavasta, niin sit sä oot tavallaan jo käsitellyt ja pohtinut sen, että no hei, että tässä nyt oli tämmöinen pieni muutos, sulla ei nouse heti semmoiset defenssit pystyy, että niin kuin, että jos joku sanoo, että no niin, sä vedit huonot treenit, niin enkä vetänyt itse, oot niin kuin ihan hölmö tai jotain muuta, mikä on normaalia ihmistoimintaa. Eli pohdi ensin, ennen kuin sä rupeat kyseenalaistamaan tai kyselemään enempää, että onko siellä jotain, mikä omassa toiminnassa olisi voinut vaikuttaa, varsinkin kun puhutaan niistä lapsista. No, sitten kun sä lähdet pohtimaan, ajatuksiahan sä et voi lukea, tunteita voi olla vaikea tulkita, riippuu aina ihmisestä, niin sen takia on helppo aloittaa se kysely sen toiminnan kautta, että hei, tänään näyttää sun harjoittelu menevän tosi hyvin, että mikä fiilis, millä fiiliksellä menit tänään, tai oliko sulla joku tietty ajatus, keskityit sä johonkin tiettyyn juttuun tai näin, tai vastaavasti, että jos se on joku vaikeampi harjoittelu ollut, just vaikka joku tekniikkaharjoittelu, että se näytti hieman hankalalta, että oliko tämä sun mielestä vaikeaa, että millainen ajatus sulla siinä itsellä on, että olisiko meidän pitänyt hiljentää vähän tempoa tai jotain, tai siitä tunnetta voi kysyä, että hei, että kun sä et ole harjoitellut niin kauan, tuleeko sulla semmoinen tunne, että sä et pärjää näiden muiden joukossa? Nämä on loistavia tapoja lähteä pohtimaan näitä asioita, ja sitten kun sieltä saa paremmin kiinni siitä harjoittelijan tai oman lapsen tai kenen niin kun kanssa tätä keskustelua käyttää, kun sä saat sieltä kiinni niitä ajatuksia ja tunteita, niin sä pystyt antamaan sieltä paljon paremmin semmoista korjaavaa tai kannustavaa palautetta, mitä se nyt sitten tarviikaan. Ja sitten mikä näistä tulee, niin näistä tulee yhteisiä kokemuksia. Eli jos sä nyt vaikka ohjaajana pystyt vaikuttamaan jonkun toimintaan sitä kautta, että sä käytät tätä työkalua ja sä löydät sieltä, että, niin kuin, että no hei, että nyt me löydettiin tähän syy, minkä takia tämä harjoittelu tuntui vaikealta tai helpolta tai jotain, niin näistä tulee yhteisiä kokemuksia. Ja näistä kokemuksista tulee semmoisia kulmakiviä sun ja sitten sen toisen henkilön väliin, joiden päälle on helppo lähteä rakentamaan sitä teidän suhdetta eteenpäin. Siellä tulee semmoinen luottamussuhde, ja varsinkin jos puhutaan ohjaajana olemisesta, että jos sä lähdet aloittamaan, sä vedät jonkun tommosen peruskurssin jollekin lajille tai jotain, niin siellä on paljon todennäköisempää, että siellä tulee niitä ihmisiä, jotka ei luota omiin kykyihinsä ja ne kyseenalaistaa niitä. Ja jos sä pystyt ottamaan niistä kiinni ja muokkaamaan sitä hommaa sieltä, niin sä todennäköisesti pystyt vaikuttamaan todella paljon siihen, että jatkaako se ihminen sitä harjoittelua vai ei. Parhaimmillaan tilannehan on se, että sä saat sieltä pitkäaikaisen harjoittelijan ihan vaan sillä omalla toiminnalla, että sä oot luonut sen luottamussuhteen. Mut joo, tämmönen pläjäys tähän. Toivottavasti ensi video tulee vähän nopeammalla aikataululla, että tässä ei menisi näin kauaa. Mutta siihen saakka kommentoikaa ja jutelkaa täällä kommenteissa. Mä yritän kommentoida sinne ja katsotaan, mitä saadaan sitten seuraavalla kerralla aikaiseksi. Mä yritän tonne kommentteihin laittaa jossain vaiheessa vähän linkkiä, että mistä voisi löytyä lisätietoa ja näin päin pois. Niin eiköhän tästä taas päästä eteenpäin ja yritän voittaa sen mun oman epämukavuuden tunteen, että me päästään näitä tämmöisiä työkaluja ja muitakin videoita sitten pikkuhiljaa tekemään. Mut kiitoksia tästä ja seuraavaan kertaan.